Tulipa juhlittua. Valuvatko gainsit viemäriin? Kaikki salille omistautuneet treenaajat eivät ole raivoraittiita. Jokainen tietää, ettei alkoholi varsinaisesti ole terveyttä edistävää, mutta kuinka paljon alkoholin nauttiminen vaikuttaa kehitykseen? Totuus on, että alkoholin nauttiminen voi vaikuttaa lihaskasvuunkin negatiivisesti. Alkoholin nauttiminen vähentää lihasproteiinisynteesiä, joka on tärkeä tekijä lihaskasvulle. Jo kohtalaisen pienet alkoholimäärät laskevat proteiinisynteesin tasoa melkoisesti. Ei siis vaadita edes kaatokännejä, jotta alkoholin vaikutukset proteiinisynteesiin ovat tuntuvat. Alkoholin nauttiminen vähentää myös testosteronin tuotantoa. Iso kertamäärä alkoholia voi laskea testosteronin tasoa akuutisti huomattavastikin, kun taas pieni tai kohtalainen alkoholimäärä päivittäin useamman viikon ajan näyttäisi vähentävän testosteronin tuotantoa hieman vähemmän, mutta yhtä kaikki vähentää sitä silti. Alkoholi vähentää myös kasvuhormonin tuotantoa sekä lisää kortisoli- sekä estrogeenitasoja. Ison alkoholimäärän nauttimisen jälkeen kasvuhormonin tuotanto laskee akuutisti ja kortisolin eli niin kutsutun stressihormonin tasot nousevat. Lisäksi alkoholin nauttiminen voi lisätä testosteronin kääntämistä estrogeeniksi maksassa. Lisäksi kohtalaisen alkoholimäärän nauttiminen voi vähentää voimatasoja akuutisti yllättävänkin paljon. Alkoholin nauttiminen heikentää myös unenlaatua, mikä voi vaikuttaa suoraan palautumiseen. Kun ihminen nauttii alkoholia, elimistö käyttää sitä ensisijaisena energianlähteenään, eli polttaa ensisijaisesti alkoholia niin kauan kuin sitä on elimistössä. Alkoholin nauttiminen siis syrjäyttää rasvanpolton, joten dietillä alkoholia ei kannata nauttia ainakaan kovin runsaissa määrin. Lisäksi alkoholin nauttimisella on runsaasti muita terveydelle haitallisia vaikutuksia, puhumattakaan siitä, että alkoholi sisältää paljon energiaa, eikä sen nauttiminen siis ainakaan edistä linjoista huolehtimista. Mutta sitten se suuri kysymys. Voiko koskaan nauttia alkoholia? Sitähän ei kukaan kiellä. Elämässä ja etenkin saliharrastuksessa kaikella on hintansa ja omia valintoja tulee punnita, mitkä ovat hyödyt ja mitkä haitat. Alkoholin nauttiminen ei edistä saliharrastusta, lihaskasvua, rasvanpolttoa eikä se ole terveydelle hyväksi, mutta tässäkin asiassa kannattaa tehdä valintansa tilanteen mukaan. Jos luvassa on vaikka omat häät ja sitä haluaa juhlistaa skumpalla, onko se itselle tärkeämpää kuin pari seuraavaa treeniä? Todennäköisesti. Koko elämää ei välttämättä ole mielekästä optimoida pelkkää kehitystä silmällä pitäen, ja joskus voi olla mukava heittää vapaalle elämän ja kokemusten perässä. Silti, emme suosittele alkoholin nauttimista, mutta jos päätät niin tehdä, voit ainakin tehdä valistuneemman päätöksen asian hyötyjä ja haittoja punniten.